Tänään on kulunut 1000 päivää siitä, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan helmikuussa 2022. Euroopan turvallisuustilanne on historiallisen vakava. Tämän sodan lopputulos ratkaisee, millaiseksi Euroopan ja Suomen turvallisuusympäristö muodostuu. Suomi on sitoutunut tukemaan Ukrainaa sen taistelussa Venäjän oikeudetonta hyökkäystä vastaan. Nyt ei ole kyse pelkästään Ukrainasta, vaan kaikkien vapaiden kansojen oikeudesta olemassaoloonsa. Meillä suomalaisilla on omasta historiastamme opittuna, miten tärkeä tämä asia on. Viestimme myös liittolaisillemme ja kumppaneillemme on, että periksi ei saa antaa. Ukraina taistelee länsimaisten arvojen puolesta. Suomi on tähän mennessä toimittanut Ukrainaan 25 puolustustarvikeapupakettia. Niiden rahallinen arvo on tällä hetkellä jo yli 2 miljardia euroa. Suomen tuki Ukrainalle jatkuu vahvana myös tulevaisuudessa. Ukrainan tukeminen on tärkein investointi, mitä voimme Euroopan ja Suomen turvallisuuden eteen tehdä.